Kiitos ja tervetuloa minunkin puolestani. Ja tosiaan esitys kestää ehkä noin 45 minuuttia, mutta jos tulee joku tarve kysyä jo heti välissä, niin kyllä voidaan hetkeksi pysähtyä ja vastaan kysymyksiin. No niin, hyvät kuulijat. Eli tässä esityksessä siirrytään 1820- ja 30-luvun Tampereelle ja liikutaan sitten samalla vähän muuallakin. Vähän Skotlannissa, Edinburghissa ja Pietarissa ja myös Siperiassa. Ja tässä liikkuu sitten Margaret Finlaysonin ja James Finlaysonin lisäksi myös muita henkilöitä, jotka täällä Tampereella ovat ehkä vähän tuntemattomampia kuin Margaret ja James. Ja ideani on tässä hahmottaa verkostoa, joka syntyy ja on syntynyt nimenomaan Margaret Finlaysonin kirjeenvaihdon kautta. Kysymys on Margaret Finlaysonin 1820- ja 30-luvulla tänne Tampereelle vastaanottamista kirjeistä. Ja samalla pohdiskelen, että mitä tehtävää hän täällä suoritti tämän hänen miehensä tehdaslaitosten lisäksi. No, muutama sana kirjeistä. Historian tutkijat ovat viimeisen ehkä 10-20 vuoden aikana kiinnostuneet yhä enemmän kirjeenvaihdoista, kirjeiden tutkimuksesta myös nimenomaan historian tutkimuksen lähteinä. Ja tätä kirjeiden tutkimista, kirjeenvaihdon tutkimusta varten on meilläkin laadittu metodioppaita ja kansainvälisessä tutkimuksessa puhutaan hyvin paljon kirjeiden käytöstä. Kirjehän ei kerro totuutta menneisyydestä eikä edes siitä henkilöstä, vaan se on ikään kuin jälki. Ja tässä tapauksessa, mitä minäkin nyt olen tehnyt näiden Margaret Finlaysonin kirjeiden kanssa, niin täytyy pohtia sitä, että miten ne ovat valikoituneet ja pohtia sitä kirjoittajan ja vastaanottajan välistä suhdetta. Kirje on siis yhtä aikaa faktaa ja fiktiota. Ja se on, niin kuin kertoo, todellisista tapahtumista, mutta siihen sisältyy se tulkinta, minkä tutkija antaa sille kommunikaatiolle, mikä näistä kirjeistä välittyy. Ja kullakin aikakaudella on omat kirjeenvaihdon käytännöt ja konventiot. Ja sitten kullakin tällaisilla kirjeenvaihtoystävillä on nämä omat sisäiset, heidän kirjeenvaihtoonsa liittyvät käytännöt. Tuossa siis oli kuva 1800-luvun alkupuolen Tampereesta. Mä ajattelen, että se on se vaihe, kun Margaret ja James Finlayson tulivat tänne Tampereelle. Tämä oli pieni kylä, voi sanoa kyläpahanen ehkä, alle 1000 asukasta ja muutamia kivitaloja. Se oli pienten puutalojen aluetta. Tämä oma tutkimukseni Margaret Finlaysonista käynnistyi Tampereen yliopiston historian oppiaineen yhteydessä toimineesta Finlaysonin tehtaan historian 200-vuotisprojektista, jossa sain ikään kuin itselleni aiheen Margaret Finlaysonista. Ja olenkin kokenut tämän Margaret Finlaysonin hyvin innostavana, mutta samalla tutkimuksellisena haasteena, koska hänestä on tiedetty aika vähän. Ja se henkilöhistoriallinen aineisto, joka on säilynyt, niin on hyvin niukkaa ja sirpaleista. On siis säilynyt hänen vastaanottamia kirjeitään, voi sanoa hänen ystäviltään, mutta oikeastaan Margaret Finlaysonin omia tekstejä ei ole lainkaan säilynyt.
Finlaysonin tehtaasta, tehdashistoriasta on kirjoitettu aika paljonkin, ja yhden näistä ensimmäistä teki tällainen Sigurd Roos, ja hän on vuonna 1917 kuvannut Margaret Finlaysonia paikallisessa lehdessä, Tammerfors Tidningissä, ja hän on todennut siinä, että Margaret Finlayson ei ole sellainen persoonallisuus, joka saa nimensä itsestään selvästi historiallisten henkilöiden joukkoon, sellaisten historiallisten henkilöiden joukkoon, jotka ovat vieneet historiaa eteenpäin. Eikä hän sijoittaisi Margarettaa merkkinaisten joukkoon, kun tarkastellaan lahjakkuutta tai henkistä kehitystä tai suuria ideoita. Mutta hän antaa kuitenkin Margaretalle arvoa tamperelaisena naisena. No, Margaret siis asettui tänne Tampereelle talvella 1820. Hän oli 45-vuotias ja tuli tänne Pietarista. Ja asui täällä vajaa 20 vuotta, vuoteen 1838. James Finlayson oli tullut jo vähän aikaisemmin. Ja James Finlaysonin tulosta Tampereelle, hänen privilegioistaan, saamistaan lainoista ja kaikesta tästä on kirjoitettu jo aika paljon. Ja siitä, että minkälaisia yhteyshenkilöitä ja tukijoita hänellä oli. Mutta kuten olen sanonut, niin Margaret on jäänyt tässä niin kuin sivummalle. Hänen kuitenkin tiedetään harjoittaneen Tampereella liiketoimintaa, kehruuta, kudontaa ja pesulatoimintaa. Tästä Margaret Finlaysonin pesulasta on todettu, että se on ensimmäinen kemiallinen pesula Suomessa. Siis se on tarkoittanut käytännössä rikkipesua. Mutta näistä Margaretin toimista ei ole niin kuin jäänyt sellaisia lähteitä, joista saisi täsmällisemmän kuvan hänen toiminnastaan, koska kaikki se, mitä hän teki kaupungissa, niin sijoittui näiden James Finlaysonin privilegioiden alle. Että hänen ei tarvinnut käydä sellaista keskustelua tai sellaista dokumentaatiota ei tehty näistä hänen toiminnastaan. Ja tämä on ollut hyvin tavallista tai tyypillistä, kun puhutaan naisten yrittäjyydestä varhaisimpina aikoina 1600, 1700, 1800-luvulla. Eli lähteet ovat hautautuneet johonkin. Niin, tässä on tuttu näky, tuo Finlaysonin tehdas ja kirjaimet, nimi tuolla ylhäällä, ja sitten tuolla on kuva Paisleystä, Abbey Paisley, kyläkaupunki Skotlannista, josta tämä Margaret Finlayson oli kotoisin. Finlaysonin tehtaan arkisto on sijoitettu Elinkeinoelämän keskusarkistoon Mikkeliin, ja siellä sinne on talletettu näitä kirjeitä, joista tässä nyt puhun. Tuossa siis alkuperäiset kirjeet on siellä ja nuo on kuvattu. Ja ne on tulleet hänelle Pietarista ja sitten Siperiasta näiltä brittilähetystyön tekijöiltä. Ja voitte arvata, että näiden kirjeiden lukeminen on ollut aika haasteellista. Nuo kopiot eivät ole oikein hyvälaatuisia. Ja sitten vielä paperi on kärsineet ja siellä on repaleisia kohtia. Sitten lisäksi kieli tuo 1800-luvun englanti on hiukan erilaista kuin nykyenglanti. Siellä on vieraita
vieraita, vaikeasti hahmotettavia sanoja ja kirjoittajan mieliala on aina vähän vaihdellut ja teksti on voinut olla tiheää tai sitten jopa joskus, että siitä on ollut ihan mahdotonta saada selvää. Mutta mä palaan vielä näihin kirjeisiin tässä matkan varrella. Tässä oli nyt ensimmäinen näyte, millaisia ne ovat olleet. No tässä on vielä noin vähän näitä Margaret Finlaysonin henkilötietoja. Hän on syntynyt todennäköisesti tuolla Abbey Paislin seurakunnassa James ja Elizabeth Wilkien viidentenä lapsena. Tätä tunnistamistyötä on vaikeuttanut se, että syntyneiden luettelossa mainitaan näiltä vuosilta 7 Margaret Wilkietä, mutta vain yksi heistä on avioitunut James Finlaysonin kanssa. Ja tuossa kuvassa sitten kerrotaan näistä Margaret Finlaysonin siirtymisistä. He ovat James Finlaysonin kanssa asuneet vuodesta 1792 tuonne noin vuoteen 1213 Glasgow'ssa. Sitten on nämä Pietarin aika ja sitten nuo vuodet Tampereella. Ja sitten sen jälkeen he viettivät jossain määrin kiertelevää elämää, mutta sitten molemmat kuolivat tuolla Edinburghissa. Ja tämä on tällainen kveekarinaisen kuva ja mä olen niin kuin ajatellut, että Margaret Finlayson on näyttänyt tällaiselta, koska tiedetään, että hän täällä Tampereella käytti kveekarinaisen asua. Ja tämä sama kuva on tuolla Finlaysonin näyttelyssä, joka on täällä Vapriikissa. Ja tässä on sitten myös James Finlaysonin kuva. Tämä kuva on näissä useissa tehtaan historioissa. Margaret ja James Finlaysonia on luonnehdittu, että he olivat vaatimattoman kodin lapsia käsityöläisperheistä kotoisin. Ja heidän vaiheistaan ennen tätä Pietarin kautta tiedetään aika vähän. Tuo James Finlayson siirtyi Pietariin. Pietarin läheisyyteen sinne oli rautateollisuus. Oltiin perustamassa Kolpiinon alueelle Nevan rannalle ja laitosten apulaisjohtajana toimi britti, niin Finlayson meni hänen alaisuuteensa. Mä olen tässä tosiaan niin kuin yrittänyt vähän harrastaa näiden Finlaysonien sukututkimusta ja koonnut näitä lähdeaineistoja. Ja tuossa dokumentissa on tämä Finlaysonien avioliitto mainittu, että he ovat silloin 1792 avioituneet ja se on tällaisesta Scotland's People-tietokannasta, jossa on näitä kuvattuna näitä alkuperäisiä dokumentteja varmaan sielläkin sukututkijoiden käyttöön. No, Margaret ja James Finlaysonin elämässä käänteen tekeväksi vaiheeksi muodostuivat nämä Pietarin vuodet. Erityisesti nuo vuodet 1818-1819 ennen tätä Tampereelle muuttoa. Pietariin oli tällöin sijoittunut joukko kveekareita ja sitten brittilähetystyön tekijöitä. Tämä brittien siirtyminen tuonne Venäjälle niin oli osa tällaista brittien evankelista aktiivisuutta. Brittilähetystyöntekijöitä oli eri puolilla maailmaa ja siinähän oli myös kysymys tästä brittiläisen imperiumin laajentumisvaiheesta. Skotlannin lähetysseura oli 1800-luvun alkupuolella aloittanut tämän Siperian lähetystyön. Ja nämä lähetystyöntekijät kokoontuivat Pietariin valmistautumaan näille
matkoille. Ja tässä sellaisia keskeisiä henkilöitä, joista nyt kerron kohta enemmän, niin olivat Sonja Jean Patterson, Fiilereiden kveekariperhe ja lähetystyöntekijä William Swan ja sitten Sarah ja Edward Stallibras. He sitten kirjoittelivat näitä kirjeitä tänne Tampereelle Margaret Finlaysonille. Ja tässä näistä yksi tärkeä henkilö on tosiaan tämä John Patterson. Hän oli Skotlannista lähtenyt raamattukauppias. Ja meille tamperelaisille ja suomalaisille siinä mielessä tuttu, että hänestä tuli Turun Akatemian, siis tämän ensimmäisen, voi sanoa suomalaisen yliopiston kunniatohtori juuri tässä vaiheessa, kun tämä Suomen alue oli yhdistetty Venäjän keisarikuntaan tähän autonomian kauden alussa. Hän oli täällä liikkunut ja tehnyt tätä lähetystyötä raamattukauppaan ja hänet sitten tällä tavalla integroitiin Turun Akatemiaan. Ja tämä Patterson kokosi yhteen näitä brittilähetystyöntekijöitä siellä Pietarissa. Heidän luonaan asui heitä. Ilmeisesti ainakin Margaret Finlayson asui tässä Pattersonien luona jonkin aikaa. Ja nyt näiden Pietarin, voi sanoa, että brittien ja seurapiirien kautta, niin Finlaysonit pääsivät niin kuin tällaiseen ylemmän yhteiskuntaluokan elämänpiiriin mukaan, koska näillä oli yhteys näillä briteillä siellä Pietarissa niin venäläiseen ylimystöön. Tuossa on siis John Pattersonin kuva, muutamia näitä hänen vaiheistaan, ja sitten siinä on vierellä tällainen rouva Pattersonin muistokirja, kun tämä rouva Patterson kuoli 1820 ja Margaret Finlayson on ollut hänen kuolinvuoteensa vierellä todistamassa tätä kuolemaa, niin tuossa kirjassa on Margaret Finlayson mainittu, tai siinä puhutaan rouva F, Mrs. F. Ja se on niin kuin ainoa tällainen kirjallinen dokumentti, josta Margaret Finlaysonin on niin kuin löytynyt. Joo, hänestä käytetään tällä, että tämä Margaret Finlayson olisi ollut tämän rouva Pattersonin helmaystävä. Siis vähän tarkoittaa seuraneiti, mutta hän toimi myös lapsen hoitajana. Ja mä mainitsin jo tuossa tämän kveekari Daniel Wheelerin, jonka kotona vierailivat nämä Margaret ja James Finlayson. Daniel Wheeler oli vuonna 1818 saapunut perheensä kanssa Pietariin maanrakennustöihin tähän Pietarin läheisyyteen. Aleksanteri ensimmäinen meille keisari, mutta siis tsaari oli kutsunut hänet, koska Aleksanteri ensimmäinen arvosti brittien, hän oli tutustunut Englannissa näihin brittien kveekareiden taitoihin ja tietoihin tällä alueella ja halusi nyt sitten jonkun britin kveekarin tänne maan parkaustöihin Nevan rannoille. Ja Daniel Wheeler lapsineen siirtyi tuonne Pietariin. Ja Daniel Wheelerin vanhin tytär Sara oli kirjeenvaihdossa Margaret Finlaysonin kanssa koko nämä tämän 20 vuoden ajan, kun Margaret asui täällä.
No nyt mä olen jo puhunut tässä useampaa kertaa kveekareista. Ja Margaret ja James Finlayson siis liikkuivat tuolla Pietarissa näiden kveekaripiireissä, kävivät Wheelerin kotona hartaustilaisuuksissa. Ja Finlaysonit täällä Tampereella noudattivat kveekaritapoja. Kveekarit tunsivat velvollisuudekseen auttaa hädässä olevia. Heillä oli vahva vakaumus ja sosiaalinen omatunto velvoitti heitä tekemään työtä orpojen, vankien ja yleensä vähäosaisten keskuudessa. Ja Margaret Finlaysoniin on yhdistetty monia kveekarinaisten ominaispiirteitä. Kveekarien eli ystävien seuran juuret ulottuvat 1600-luvun Englantiin. Aluksi nimenä käytettiin totuuden ystävät, mutta myöhemmin nimi on muutettu ystävien seuraksi, Society of Friends. Ja tämä tulee niin kuin Jeesuksen opetuslapsistaan käyttämästä puhuttelusta. Kveekarit ovat vastustaneet kaikenlaista kirkkohierarkiaa, seremoniaa ja muun muassa kieltäytyivät maksamasta kymmennyksiä. Ja kveekariyhteisöön kuuluttiin joko syntymästä, kun vanhemmat kuuluivat yhteisöön ja lapset sai kveekarikasvatuksen. Ja toinen mahdollisuus oli vakuutus. Ja tämä tarkoittaa sitä, että henkilö on siis kääntynyt kveekariksi. Hän on tullut vakuuttuneeksi siitä, että tämä on se polku ja tie, jonka hän on löytänyt ja jota haluaa kulkea. Ja tässä Finlaysonin kohdalla nyt on ilmeisesti niin, että hän ei ole niin kuin antanut tätä vakuutusta. Että he ovat omaksuneet monia näitä kveekareiden käytäntöjä, tapoja ja arvoja, mutta tätä vakuutusta hän ei ole tehnyt. Ja tässä nyt esityksessä on olennaista tämä kveekarien kirjekulttuuri, koska heillä on ollut omanlaisensa käytännöt ja konventiot. Ja he kehittivät omansa tällaisen kirjekielen ja mukauttivat sen näihin uskonnollisiin tarkoitukseen. Ja kveekarien kirjeen kirjoitusjärjestelmä edisti ja samalla suojeli heidän yhteisöään. Ja kirjeverkosto yhdisti kveekarit eri puolella maailmaa. Ja tässä on siis kysymys vanhasta kirjeen kirjoittamisen perinteestä. He ovat niin kuin toteuttanut tätä Paavalin kirjeen kirjoitustraditiota kommunikoidessaan ystävien kanssa. Ja samalla tietenkin yritettiin saada mahdollisia käännynnäisiä ihmisjoukosta. Ja sitten tähän kveekarikirjeisiin kuuluu myös siis se, että niitä julkaistiin, laadittiin näitä niin sanottua journaaleja ja kirjeitä kirjoitettiin usealle vastaanottajalle. Ja kun niitä julkaistiin, niin tehtiin tällaisia kokoelmia, niin kuin esimerkiksi tämän äsken mainitsemani Daniel Wheelerin kirjeistä, niin on myös, niitä on myös julkaistu. Tuokin, mikä tuossa mulla on esimerkkinä, niin siinä on hänen muistelmiaan kirjeenvaihtoa, niin se on monta sataa sivua paksu. Sitten kuvassa tuossa niin on
James Finlaysonin täältä Tampereelta lähettämä kirje tälle Daniel Wheelerille. Näkyykö sieltä ylhäältä toi kirjeen aloitus vuosilukuja? Päiväys Tammerfors 1832. Kävin syksyllä 2019 Lontoossa tuolla Kveekari-arkistossa, joka on siis Kveekarien pääpaikkakirjasto ja arkisto, Friends House. Ja oikeastaan mä olin etsimässä siellä näitä, että löytäisinkö mä tämän Wheelerien valtavasta perhearkistosta tämän Margaret Finlaysonin kirjeitä, mutta en löytänyt. Mutta sitten mä löysin kaksi näitä täältä Tampereelta James Finlaysonin kirjoittamaa kirjettä tälle Daniel Wheelerille. Ja tämä on ihan tyypillinen kveekarikirje. Siinä tuo James Finlayson kirjoittaa tai tervehtii ystävänsä ja kirjoittaa tai kiittää jo saamastaan kirjeestä ja sitten selittää, että miksi ei ole kirjoittanut aikaisemmin. Ja sitten hän puhuu siinä tai kertoo, kuinka hän arvostaa ystäväänsä ja arvostaa heidän ystävyyttään ja kertoo jonkin verran näistä paikallisista oloista, yhteisistä ystävistä ja sairauksista. Hän vakuuttaa siinä omaa uskoaan ja puhuu tämän uskon merkityksestä. Siis ystävyys on läsnä kirjeessä. Tämä on aika pitkä kirje. Mulla on siitä kaikkiaan ainakin niin kuin 10 kuvaa, että on saanut koko kirjeen mukaan. Ja tuossa on esimerkkejä niistä kirjeistä, joita mä nyt sitten olen lukenut ja tavannut. Ja nuo 23 kirjettä täältä Daniel Wheelerin tyttäreltä, 10 kirjettä, siis Sarah Wheelerin kirjeet Pietarista, 10 kirjettä täältä lähetystyöntekijä William Svanilta ja sitten tuolta Sarah Stallibrassilta lähetystyöntekijän vaimolta 1 tai 2 kirjettä. Sanon siinä noin, että 1 tai 2, koska ne on sillä tavalla koottu noihin kirjoihin, että aina ei pysty sanomaan, milloin alkaa tai milloin loppuu. Ja tosiaan mulla on edelleen työn alla, että mä yritän joskus löytää jostain näitä Margaret Finlaysonin kirjeitä. Ja näistä kveekarien omista käytännöistä on se, että ne päiväyksetkin on erilaisia. Eli he eivät käytä näitä tällaisia kuukausien nimiä kuin me, januari, februari, tammikuu, helmikuu, vaan että ne on aina ensimmäinen kuukausi ja eivätkä käytä myöskään sitten päivän nimiä, niin kuin me on totuttu. Ja sitten niissä toistuu tämä tietty rakenne, että kerrotaan, miksi kirjoitettu ja miksi ei ole kirjoitettu. Ja sitten näissä kaikissa tulee hyvin vahvana tämä kveekarin uskonnollinen vakaumus. No, Margaret sai tänne Tampereelle paljon uutisia sitten tämän Daniel Wheelerin matkoista. Tämä Daniel Wheeler, joka teki sitä maanparannustyötä, ja ei suinkaan siis yksin, vaan hänellä oli paitsi omat poikansa, niin paljon työntekijöitä. Niin kun hän oli siellä sinne vuoteen 1830 asti, niin hän koki saaneensa kutsun lähteä lähetystyöhön. Ja hän siis jätti perheensä sinne Pietarin läheisyyteen ja lähti pitkälle lähetysmatkalle
1830-luvun alussa. Ja kun Saara tytär kirjoitti Tampereelle, niin yksi teema, joka toistui, oli nämä hänen isänsä matkat sitten. Tämä isä meni Australiaan asti ja se oli tosiaan valtava matka, joka kesti useita vuosia. Ja Sarah kirjoitti tästä matkoista ja samalla niin kuin näistä välittyy tällainen rakenne, että kun Sara sai kirjeitä isältään, hän kopioi niitä kirjeitä, mutta sitten samalla hän toisille ihmisille kirjoitti kirjeitä ja toisti näitä asioita. Et näyttää siltä, että tämä nimenomaan tämän Daniel Wheelerin tyttärellä on ollut nimenomaan tehtävänä hoitaa tätä kirjeenvaihtoa. Ja sieltä sitten välittyy jatkuva huoli siitä, että miten tämän isän matka on edennyt. Hän saattaa kertoa, että on kulunut 9 kuukautta siitä, kun olen edellisen kerran saanut jotain tietoja isästä. Ja sitten hän saattaa myös raportoida, että miten tästä isän tekemästä lähetystyöstä. Hän esimerkiksi kertoo tilaisuudesta, kuinka on ollut hänen isänsä tilaisuudessa 2500 paikallista läsnä. Eli tämä on niin kuin mielenkiintoista, että täällä Tampereella niin kuultiin ja tänne saatiin niin kuin vaikkakin kuukausien viiveellä, mutta tietoja maailman toiselta puolelta, Australiasta, Uudesta-Seelannista, mihin tämä isä Wheeler oli milloinkin rantautunut. Hänellä oli yksi pojistaan mukana. Tampereelle tuli sitten toisenlaisiakin uutisia. New Yorkissa oli valtaisa tulipalo vuonna 1835. Ja siitä sitten tuli vuoden 1836 alkupuolella tieto Tampereelle. Ja Sarah Wheeler kirjoitti tähän tyyliin Margaret Finlaysonille. Kuulemme myös, että Samuel Grellet, jonka muistat Pietarista, on menettänyt lähes koko omaisuutensa New Yorkin tulipalossa. Hän oli matkalla ministerinä, siis tarkoittaa pappia, tuolloin kun tämä tapahtui. Ja näyttää olleen hänelle suuri koettelemus. Kirjeessä, josta meille on lähetetty ote, hän puhuu valtavasta näystä ja näyttää pitävän tulipaloa yhdessä Herran tuomiona maanmiehilleen, heidän jatkuvasta köyhän mustan väestön sorrosta. Eli noi kveekarithan tunnetusti vastustivat tätä orjuutta. No, tässä on sitten näitä henkilöitä myös, jotka ovat vilahtaneet tässä esityksessäni. Nämä Edward ja Sally Stallybras olivat nuorena avioparina saapuneet sinne Pietariin ja halusivat lähteä lähetystyöhön. Ja olivat siellä valmistautumassa, kun olivat tutustuneet tähän Margaret Finlaysonin ja sitten tähän brittiyhteisöön. Ja heidän kuulumisiaan tuli Margaret Finlaysonille sekä siis Sarah Stallybrassilta suoraan, mutta sitten tuon Sarah Wheelerin kautta. Ja näistä kirjeistä välittyy
tietoja tästä lähetysperheiden arjesta tuolla Siperiassa. Siis tietenkin matka Siperiaan 1800-luvun alkupuolella Pietarista Moskovan kautta kesti pitkään, ja pelkästään se matka oli vaaroja täynnä. Mutta tähän lähetystyöntekijöiden välittömiin tietoihin, kirjeisiin, niin niissä annetaan tietoja siitä, että mitä siellä paikallisten keskuudessa, miten sitä työtä tehdään. Mutta sitten sieltä tulee tämän perheiden tietoja, sitä, miten nämä lähetysperheet elävät siellä arkeaan. Kerrotaan terveydestä, vaikeudesta työssä, asuinolossa, kulkutaudista, säästä ja myös näistä lähetystyöntekijöiden keskinäisistä kinasteluista. Siellä oli muitakin brittilähetystyöntekijöitä Irkutskin alueella Selenginskissä. Ja esimerkiksi tähän Edward ja Sarah Stallybrassin perheeseen syntyi vuoteen 1833 mennessä, nyt en muista tarkkaan, ainakin 4, jopa 5 lasta, joista sitten 2 menehtyy siellä ihan pienenä. Ja kun Sarah kuoli 1833, niin tuo Edward meni pian uudelleen naimisiin ja toi uuden vaimon sinne Siperiaan, Charlotten, ja Charlottekin kuoli jo 1839 ja ehti synnyttää ainakin 2 lasta. Tämä Sarah Stallybrass piti siellä ihan kuolemaansa asti koulua paikallisille purjatin tytöille. Eli hän on ihan uranuurtaja nimenomaan naislähettilään, että hän on naispuolinen lähetystyön tekijä. Ja siellä tosiaan kirjeessä kerrotaan niistä työn tuloksista, että on niin kuin saavutettu tuloksia ja paikalliset ihmiset ovat laittaneet epäjumalan kuvatsa syrjään ja ovat niin kuin ottaneet vastaan tätä heidän tuomaansa sanomaa. Ja sitten kirjeestä tulee esiin, että miten sitten palkitsevaa se on, että saa tällaista tietoa. Niin sitten tuossa on tuo kuva William Swanista, joka kirjoitti Margaret Finlaysonille. Hän on siis ollut tuolla kääntämässä raamattua mongolian kielelle. Ja sitäkin näissä Margaretille lähetetyissä kirjeissä kerrotaan, että miten tämä käännöstyö on edennyt, miten painetustyöt on edennyt, minkälaisia vaikeuksia siinä on ollut. Näissä William Swanin kirjeissä Margaret Finlaysonille välähtää sellainen tieto, että Margaret Finlayson olisi jossain vaiheessa suunnitellut, tai he ovat keskustelleet, Margaretin näkemystä hän suoraan ei olisi mahdollista saada selville, mutta että Margaret Finlayson olisi ollut myös menossa tapaamaan tätä Swania tuonne Irkutskiin, Siperiaan, mutta siitä en ole saanut tarkemmin tietoja. No, sitten aika tällainen hauska asia, vaikkakin vakava kyllä, mutta täältä Tampereelta on kudottu villasukkia tuonne Siperian lähetystyöntekijöille. Eli näissä tämän Sarah Wheelerin kirjeissä Margaretille tehdään myös sukkatilauksia, että Stallybrassin perhe tilasi 12
tusinaa villasukkia sinne Siperiaan ja annettiin vielä ohjeet, että pitää olla hyvälaatuista lankaa ja että niiden pitää olla kestäviä. Finlaysonin tehdashan vaihtoi omistajaa siinä 1835-36 ja tämä Wheelerin, moneen kertaan nyt jo mainittu Wheelerin perhe tuli siinä yhdeksi osa omistajaksi. Ja nämä kirjeet saa nyt pikkuisen tällaista liikekirjeidenkin luonnetta, kun välittyy tietoja tehtaasta. Niin Wheelerin perhe oli kiinnostunut näistä Tampereen oloista. Ja he olivat, Sarah Wheeler kirjoittaa, että me olemme hyvin kiinnostuneita sinun laitoksistasi. Ja Margarettia on pyydetty kertomaan köyhien kärsimyksistä Tampereella. Ja tähänhän liittyy se, että hyvin varhain silloin jo 1821 näillä Finlaysonilla on ollut luonaan näitä orpolapsia. Eli siinä on tämän kveekarikutsumuksen toteuttamisesta kysymys, että he ovat tarjonneet kaupungilla liikkuville orpolapsille kodin ja kasvatusta ja sitten mahdollisesti erilaista työkorvausta vastaan, koska lapset piti sitten samalla opettaa työteliäiksi ja jatkossa kunnon kansalaisiksi kveekari-identiteetin mukaiseksi. Ja Finlaysonit olivat myös saaneet niin kuin tukea. Se oli yksi tämä tuki, mitä he saivat näiden laitostensa perustamiseen, niin myös tähän orpotyöhön. Ja lapsia asui siis siinä heidän taloudessaan ja heille yritettiin antaa kristillinen kasvatus. Siellä oli päivittäin aamuin illoin rukoushetkiä ja lapsia työskenteli siis Margaret Finlaysonin apuna kotitaloudessa, mutta myös sitten siellä rakenteilla olevassa konepajassa ja tehtaassa. Ja itse näen, että tämä oli niin kuin toinen se tehtävä, mitä Finlaysonit täällä tekivät. Ja tämä asia nousee näistä Margaretin vastaanottamista kirjeistä esiin. Ja koulua ei perustettu näille lapsille Finlaysonin aikana, mutta sitten hyvin pian uusien omistajien aikana perustettiin tänne se Finlaysonin pienten lasten koulu tuon Lancaster-koulujärjestelmän mukaisesti, jossa ideana on se, että vanhimmat opettaa aina pienempiä. Ja Suomeen ja erityisesti Tampereelle tämä Lancaster-koulu tuli Pietarista, koska Pietarissa näitä toimi jo monia nimenomaan kveekareiden perustamana. No tosiaan tälle Finlaysonin tehtaalle alkoi sitten uusi aika, kun Finlaysonit täältä lähtivät 1838 kesällä Margaret. Tässä on eri tehtaan historioissa ja eri kuvauksia näistä. Puhutaan Margaretin jäähyväisistä, että mistä muistitiedosta on koottu, että miten väkeä kerääntyy sanomaan jäähyväiset patrunessa Finlaysonille. Ja on muistelmia siitä, että kuinka
on lapsen mieleen jäänyt rouva Finlaysonin hatun ruusukkeet. Mutta siitä sitten uusien omistajien myötä, jossa viileritkin oli mukana, notpekit, niin alkoi sitten uusi tehtaan uusi aika. Ja tuossa mainitsin, että Finlaysonien elämä oli jossain määrin kiertelevää, mutta sitten he viimeiset vuotensa viettivät Edinburghissa. Tuossa on kuvia talosta, jossa he ovat asuneet, ja nyttemminhän siellä on laattakin seinässä. Ja monet skotit, jotka täällä Tampereella ovat käyneet, niin ovat puolestaan hämmästelleet tuota kylttiä tuolla tehtaan katolla, joka kiinnittää varmasti Tampereelle Skotlannista tulijan huomion. Kiitos. Tässä on nyt aikaa kysymyksiin. Ei heiltä ei sitten loppujen lopuksi jäänyt varoja, koska James Finlayson sai tietenkin, kun hän myi tehtaan, niin hän sai siitä rahaa, mutta hän menetti omaisuutensa. Se oli muistaakseni joku vakuutusyhtiön konkurssi. Ja itse asiassa he elivät aika vaatimattomissa oloissa nuo viimeiset vuotensa tuolla Edinburghissa, ja saivat vielä täältä Tampereeltakin tukea, ja sitten erityisesti tämä Sara Wheeler pyrki järjestämään heille avustuksia. Ja sitten he olivat kyllä yhteydessä Edinburghissa tämän ystävien seuran kveekareiden kanssa. Ja tuolla Margaret Finlaysonilla oli täällä Tampereella ollessaan Otto-tytär. Hän saattoi jopa lähteä heidän mukaansakin, mutta palasi sitten Tampereelle. Tiedetäänkö hänestä mitään? Ei. Mä olen sitä kyllä yritin saada. Hänen äitinsä oli siis Margaret Finlaysonin ystävä, ja sitten hän antoi tämän tyttärensä kasvatti lapseksi, mutta en ole saanut kyllä selville. Nämä Finlaysonin, tämä nimihän on kovin tunnettu ja yleinen nimi, tuli nyt mieleen siellä Skotlannissa, ja tämä heidän niin kuin vaiheidensa selvittäminen on ollut aika hankalaa. Ja mä tiedän, että siellä on muutamia henkilöitä, jotka ovat niin kuin kiinnostuneita nimenomaan niin kuin tämän Tampere-yhteyden takia näistä Finlaysonin vaiheista. Ja sielläkin tehdään tätä selvitystä Margaret ja James Finlaysonista, ja kun tuolla yliopiston historian oppiaineessa on ollut tämä Finlaysonin historian projekti, niin sinne oli yhteyksiä tänne Edinburghiin, ja niin oli myös sellainen hanke esillä, että Margaret Finlayson olisi saanut tuon hautakiven tai oman sinne hautausmaalle, että hänellä ei ollut omaa hautamuistomerkkiä, ja tällaisia hankkeita siellä oli tekeillä, ja meidänkin yhteydet vähän niin kuin kärsi, kun tuli tämä korona, niin monet asiat, mitä piti matkustaa sinne Edinburghiin tapaamaan näitä paikallisia, mutta kaikki jäi nyt sitten tauolle, kun tuli korona,
Et esimerkiksi mäkin ehdin just silloin syksyllä 19 käydä siellä Lontoossa kveekariarkistoissa, mutta sittenhän kaikki pysähtyi. Onko siellä heidän hautansa tuolla Edinburghissa? Joo, joo. Oliko kuva siitä? Kyllä mulla on kuva tai ainakin mä olen nähnyt sen. Mutta siitä oli tosiaan noin puhe, että kun se on James Finlaysonin hauta, että siihen saisi myös niin kuin Margaretille päivämäärät ja jonkun tekstin. Ja mä olen jopa lähettänyt sinne jonkun tekstiehdotuksen, mutta se kaikki pysähtyi tähän, että en ole saanut enää nyt mitään viestejä tämän koronan jälkeen. Joo, kyllä, ja nämä arvot ja kasvatus, joo, kyllä se, sehän on ollut tärkeä tämä pienten lasten koulu, ja siitäkin on kirjoitettu aika paljon, ja siellä esimerkiksi kerrotaan tästä Mamseli Hydeenistä, joka oli niin kuin, juuri toteutti näitä kristillisiä arvoja. Ja kun mä aloitin tuon esitykseni tällä, että Margaret Finlayson ei ole niin kuin tällainen merkkinainen, niin hän on juuri verrattu tähän koulunopettajaan Mamseli Hydeenistä, joka on sitten merkkinainen. Joka on ollut muun muassa Minna Kantin opettaja, Minna Jonssonin. Finlayson koskaan ystävien seuran jäsen? Ei. Toi, siis, no, hän kävi keskustelua silloin 1840-luvun lopulla ennen kuolemaansa. Ja hän halusi nimenomaan hakea tukea sieltä Edinburghin kveekareilta. Mutta ei päässyt. Se liittyy sitten siihen, eli kun näistä kveekareista siellä Pietarissa, niin tästä on kirjoitettu aika paljon useimmissakin tutkimuksissa, niin siinäkin mainitaan se, että paikalla on ollut tällainen Finlayson, ja on ottanut osaa kokouksiin, mutta sitten siellä on nämä termivakuutus, että hän ei ole nyt vielä antanut tätä vakuutusta, convincement. En sitten tiedä, miksi ei. Ei. Ei sillä, siis nämä, siis mulla on sellainen ajatus, että kun tähän 1800-luvun alkupuolellahan ja 1700-luvulla täällä Tampereen seudulla oli uskonnollista liikehdintää. Ja tämä kveekarit on niin kuin yksi tällainen liike, joka täällä vaikutti. Siitä jäi varmasti jotain jälkiä tänne. Mutta tuosta kveenien kanssa niin ei ole mitään. Ja ole hyvä. Patersonista mitään muuta jälkeä kuin, että hän näkyi ostamassa paperia sellaista, että sen siihen aikaan oli raamattua, vaikka Porvoossa oli saatu tulipalo, jossa paikallinen tehdas oli palannut ja paperia ei löytynyt. Toi Pattersonhan, mä en tässä ehtinyt noin näihin kaikkiin juonteisiin puhuttua, mutta siis yksi, tai siis sehän on ollut niin kuin aika tällainen, mikä toistuu tässä Tampereen teollistumisen
suuressa historiassa, että se olisi alun pitäen Patterson tajunnut tämän koskimaiseman merkityksen. No kyllähän sitä varmaan, kun tämä kaupunkia on perustettu, mutta että tuo Patterson olisi täällä näillä raamatturetkillään poikennut. Ja sitten Pietarissa, kun on tapahtunut tämä kohtaaminen James Finlaysonin kanssa, niin sitten olisi lähtenyt liikkeelle tämä Finlaysonin tuominen ja tulo tänne Tampereelle. Ja silloin tosiaan he kävivät täällä silloin 1819 yhdessä. Ja sittenhän kaikki eteni ihan hämmästyttävän nopeasti, että 1820 oli byrokratia hoidettu ja privilegiot saatu ja alettiin tähän pystyttää tehdästä. Nämä Finlaysonithan hämmensi elämää täällä Tampereella, kun kaikkihan oli hirveän säädeltyä elinkeinotoiminta. Ja ettei nyt kuka tahansa voinut ryhtyä pitämään pajaa tai ryhtyä käsityöläiseksi, niin Finlayson sai tämän kaiken sitten tehdä. Niin ihmisiä ihmetytti, että mitä nämä nyt on. Sekin ihmetytti, että ne otti orpolapsia luokseen, koska ei sellainen ollut tapana. Ja sitten kun Finlayson käyttäytyi kuin kveekari, niin se oli hänen vieraat kveekaritapansa hämmensi, että hän ei kunnioittanut kaupungin raatia, ei halunnut maksaa veroja kirkolle, riiteli paikallisen papin kanssa. Ei, se hämmensi erityisesti, kun hän ei ottanut pois hattua päästään, mutta se oli, kveekari ei tee sellaista hattukunniaa. Et ei se sinänsä mikään loukkaus ollut, vaan se ei kuulunut siihen tapaan. Eli tämä toistuu näissä kertomuksissa, että he käyttäytyivät kuin kveekarit. Eikä ne varmasti täällä Tampereella sellaisista vakuutuksista tiennyt, onko annettu vai ei. Mutta tähän liittyy paljon tarinoita ja monia tulkintoja. Mistä se kveekari-sana tulee, koska sitä voittiin? Se tulee tuosta heidän, niin kuin, se tarkoittanut vapinaa tai tärinää. Et se on liittynyt tähän uskonnolliseen kokemukseen. Mutta hehän ovat, siis muuten heidän yhteiset kokoontumisethan on hiljaisia. Sitä on sanottu myös niin kuin tällaisten hiljaisten seuraksi, että he kokoontuvat yhteen. Ja sitten siis joku nousee ylös ja antaa, ikään kuin todistaa. Siis siinä käytetään tällaisia termiä kuin todistaa ja vakuutus. Tampereella toimii kyllä edelleenkin kveekarien yhteisö, mutta tarkemmin en siitä tiedä. Kiitos.